videosta, jätä like ja kommentoi. Ja jos et ole vielä subannut, niin paina ihmeessä ylhäällä oleva subscribe-nappulaa siellä. Taitaa ihan semmi 3-4 minuutin muovin välillä sellainen. Jos piditte ja haluatte lisää ihmeessä muovivideota musiikin kanssa, ehdottakaa myös noita aiheita, mitä voisi puhua kommentaarissa, koska mulla ei ollut tähän nyt niitä. You know what to do. Like, comment, subscribe. My video on kaikille hyvää päivää, koska se on. Morjens!